laulaja Katran sekä upean salukin nimeltä Avarim. Näitä salukeja näet tuolla kansainvälisessä koiranäyttelyssä enemmän sunnuntaina. Katran vaatteet on Arjakoosta, Koskikeskuksen 3. kerroksesta. Arjakoo on jo 16 nuorekkaita laatumerkkejä, muun muassa Sun, Mallenberger, Marco Polo, Wii, Ivonu ja Ivo Nikkolo. Katralla on kevään trendikkäin vaate, nimittäin tunika. Sandin tunikassa on yhdistetty 2 eri kangasta. Näytöksen jälkineet Andiamosta. Nyt täytyy Katra kysyä, olit itse Euroviisukarsinnoissa viime vuonna ja nyt se on myöskin ajankohtainen aihe. Seurasitko tänä vuonna karsintoja? Seurasin esikarsintoja, finaalia valitettavasti en nähnyt. Onko sulla itselläsi jotain musiikkiprojekteja tällä hetkellä meneillään? Joo, eli toista levyä me ollaan juuri saatu valmiiksi ja sen puitteissa aloitetaan sitten keikkailuja esiintyminen taas. Mitenkäs sitten eläinasiat? Koetko olevasi eläinihminen? Erittäin vahvasti. Kiitos Katra ja Avarim.